iltaa ja Jumala armoa rauhaa teille kaikille, rakkaat sisaret ja veljet. Te olette kaikki todella sydämellisesti tervetulleita tähän Jumalan kohtaamisen iltaan. Meillä oli kuukausi sitten vastaavalainen ensimmäisen kerran ja Jumala armossa antoi se onnistua, että meillä oli ihan hyvä ilta. Ja mä en usko, että Jumala ei muuttunut miksikään. Hän on täällä tänäänkin ja on ilo toivottaa Eila Sillanpää ja ryhmineen tänne meidän keskellemme palveluun. Ja jotta on pyhä henki heidän kaikki, mitä täällä tehdään, niin sillä tavalla. Ja me saadaan kuulla tänään todistuksia, miten Jumala on eri tavalla kohdannut ihmisiä ja vienyt sillä tavalla eteenpäin. Ja tietenkin hyvää musiikkia ja laulua ja Herramme kunniaksi. Ja sitten Eila pitää loppupuheen ja ihan rukouspalveluun saakka. Ja ennen kaikkea mun rukoukseni, että pyhä henki johtaa tämän rukouksen. Niin se voi mennä ihan eri tavalla kuin mitä me ollaan suunnitelleet. Ja se on niin kuin tärkeää, että pyhä henki se johtaa tämän rukouksen. Ja tässä ihan tämmöiset alkusanat tähän, mitä sain sydämelle. Viime kerralla mä puhuin Jeremiasta, joka joutui heitetyksi lieluiseen kaivoon ihan sen takia, että puhui Jumalan tahdon mukaan ja totuutta. Niin hänet heitettiin kaivoon. Niin mä olin siihen liittyen tämmöisen jutun 50-luvulta Suomesta, että oli tämmöinen korjattava pumppukaivo ja sen soraseinät sorto, kun siellä oli 18-vuotias nuorukainen siellä pohjalla. Ja se oli 8 metriä syvä kaivo. Ja hän hautautui siellä hartioita myöden ihan sinne pohjalle. Ja ne pelastustyöt oli tosi vaikeita, koska se sortumisvaara oli niin suuri. Ja tätä nuorukasta yritettiin vetää ylös köysiä avulla, mutta se kohti niin kovaa tuskaa ja kipua. Muistatte Jeremia, tarvittiin 30 miestä vetämään ylös, mutta Jumala järjesti niitä lumpuja ja kaikkea, ettei nämä kainalat hiertyisi ja tällä tavalla. Ja tämä nuorukainen kieltäytyi siihen ja kun se tapahtui aamulla, niin illalla tilanne oli ihan samanlainen, ei ne saanut nostettua. Ja se pojan ainoa mahdollisuus oli itse lapioida sitä soraa siellä pohjalla. Ja sitä varovasti nostettiin sitten ylös sinne. Niin. Ja se illalla ei se tilanne ollut miksikään muuttunut, että tämä mikä minua kosketti tässä kertomuksessa, niin tämä pojan isä oli koko yön siellä sen kaivon reunalla, kannusti, rohkaisi ja totta kai rukoili tämän pojan puolesta koko yön. Ja tuli vaan sellainen tunne, että meilläkin täällä tänään varmaan on isiä ja äitejä, mummoja ja paappoja, jotka rukoilee lasten ja lastenlasten puolesta, jotka on erilaisissa kaivoissa syvänteissä. On itselläkin sellaisia kokemuksia ja ne yöt on todella pitkiä joskus. Ja niitä vaan seuraa toinen toisensa jälkeen, mutta se rukous on ainut, joka auttaa. Siksi mä oon niin kokenut, että nämä Jumalan kohtaamisen illat on tosi tärkeitä ihan sen takia, että me voimme kohdata hänet. Ja hän on lupannut olla siellä, missä 2 tai 3 hänen nimessään olla. Hän on täällä meidän keskellämme tänään. Ja me voidaan voimaantua siitä hänen läsnäolostaan. Totta kai hän on siellä meidän yksinäisyydessäkin, mutta siinä on jotain erityistä, kun me saamme yhdessä. Me saadaan tuoda kaikki läheisemme, ongelmamme ja tietenkin ilomme hänen jalkojensa juuri. Ja meillä on kaikilla erilaisia asioita. Joku tarvii lohdutusta, joku tarvii rohkaisua ja sillä tavalla. Ja parantumista myös. Saatiin kokea parantumista viime kerralla täällä Jumalan armossaan koskettiin. Ja tiedätkö te, mitä Jumala ei tänään voi? Hän ei voi epäonnistua. Ja tämäkin nuorukainen saatiin lopulta kuitenkin vedettyä sitä kaivosta ylös. Me voidaan ja minä voin epäonnistua pahastikin, mutta
mutta Jumala voi sen salli ihan sen koulutustarkoituksessa, koska hän voi meidän epäonnistumisen muuttaa hänen onnistumisekseen. Näitä todistuksia on monta kertaa. Sitten minäkin uskallan täällä olla, koska ei se ole siitä kiinni, onnistuko minä, koska Jumala onnistuu aina. Ja mä uskon, että me annetaan Jumalan hoitaa meitä tänä iltana niin kuin hän tahtoo. Ja mä rukoilen sitä, että meillä olisi janoa kohdata hänet tänä iltana. Niinhän Jeesuskin huusi, joka janoa tulkoon. Aamen. Ja rukoillaan. Kiitos, Isä, kaikki valtias Jumala. Kiitos, Isä, kaikki valtias Jumala, että Herra, sinä olet täällä meidän keskellämme sanasi mukaan. Ja Herra, me pyydetään, että lasket siunaukset kaikki näihin lauluihin todistuksiin. Me saadaan kuulla todistuksia, kuinka Jumala on kohdannut ihmisiä eri tavalla. Ja Herra, me tiedetään, että sinä kohtaat meitä eri tavalla. Koska sinä tunnet meidät läpikotaisin, Herra, sinä tiedät meidän tilanteemme. Ja Herra, sinä tiedät, mikä on eilinen ja mikä meidän tämän päivän, mutta Herra, sinä annat tulevaisuuden ja toivon. Halleluja. Kiitos, että olet täällä meidän kanssamme. Ja meidän ei tarvitse esittää yhtään mitään. Herra, sinä tiedät kaiken. Siunaa, ettei yksikään ihminen lähde siunaamattomana tänään täällä. Herra, ei ole kysymys meistä, vaan kysymys sinusta, joka on onnistunut Golgatalla meidän syntien takia. Ja nyt kaikki maksettu ja sovitettu, Herra. Ole ylistetty ja kiitetty Jeesus Kristus. Herra, siunaa väkevästi. Jokainen ihminen, Herra, murra kahleet, katko kahleet, Herra. Me ollaan siinä kaivon äärellä niiden omien läheistämme kanssa, ja sinä kuulet meidän rukouksen, ja Herra, sinä vastaa rajallasi. Jeesuksen pyhässä nimessä. Aamen. Eila ja Ryhmä, olkaa hyvä. Rauhan tervehdys kaikille teille. Hienoa, että olette tulleet mukaan tänne meidän kanssa kiittämään ja ylistämään Herraa. Tämä ei ole mikään lauluryhmä, joka olisi harjoitellut vuositolkulla, vaan me ollaan ihan oikeastaan meidän solusta on tämä. Mutta mehän lauletaan ja me ollaan tällä tavalla luonnollisessa tilassa. Mutta me tiedämme, että Herra on täällä. Se tuntuu heti jo alusta pitäen, että Jumala on hyvä takaraskussa. Ja tiedättekö mitä? Me pidetään kovasti niitä, te olette mukana laulamassa. Ja me otetaan oikein sellaisia tuttuja lauluja. No totta kai me aloitamme. Ennen voimaa sitä tarvitaan. Parinan. Hei, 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 hei,
mukavaa, kun ei ole niin treenattuja lauluporukoita ja ryhmiä. Se on vähän nautiskelta. Ja jota meillä on niin hauskaa ollut siellä meidän solussa, että mehän lauletaan aivan sydämme pohjasta, kun näki sitten ja kuuli sitten. Ehkä te ajattelee, että voi mutta me nautimme siitä. Meillä on oikein hyvä ja Jumalan henki on vaikuttanut. Voidaanko tehdä pieni sellainen, tässä suunniteltiin vähän näiden veljien kanssa, että miten tätä kokousta viedään eteenpäin. Niin mulla tuli mieleen, että laitetaanko sinua miehet laulamaan. Ja sitten sen jälkeen, kun tämähän on sellainen todistuskokous, niin meillä täällä mukana on sellainen, joka on kokenut Jumalan ihmeen, että hänestä ei tule sokea. Ja Maija tulee sitten kertomaan sen jälkeen, mutta otetaan tästä tämä yksi laulu. Se oli se kanjonilaulu. Kun kerran vaiheessa. Ette raukasta. Se onkin nyt tuolla. Pieni hetki. Me naiset tarvitaan olla vaan siinä kerrossa. Justiin luonnosta ja kukista ja kaikista, niin hän kerran sanoikin sitten puhujapöntössä, että sanoi, että Eila sanoo vaan mulle niin, että sinä vaan teet lauluja aina vaan kukista. Mutta se on hyvä, kun on, tämä on mahtava laulu. Kyllä miehiä kannoin, aina
Kaikki joka päivä menee postilaatikolle ja hakee lehden, eikö? Joo. Tai muuta postia. Mä hain lapua lehden kaunissa kevään päivän. Tuoli 89. Ja niin, mä katsoin, että onko nyt sotkettu tämä lehti. Mä näkyi semmosia 20-senttisiä palloja. Vesi välillä niin kuin olisi väritetty. Mä ajattelin, no onko nyt. Toisessa mä kiinni ei näkynyt. Ja toisin mä totesin, että se oli mun silmässä. Soittamaan sitten Reijo Laaksonille lapuun silmälääkärille. Ja hän, että nyt on kuule sun silmässä jotain sellaista, että se on heti tultava tänne. Näyttämään. Mä ajattelin, että en mennyt heti päästä, kun mä olin täällä pienet tilanteet. Vuori oli 3 vuotias. Ja siitä seuraava oli sitten 20 vanhempi. Että niin, no, pääsitkö huomenna, että perjantai? Joo, pääsin. Ja niin, menin sinne ja katsottiin sille kulkulle. Sanoin se lääkäri, että kuule, joo, se on sellainen juttu nyt täällä silmässä, että se on sellainen harvinainen silmäsairaus, joka oli ensin näin, niin tässä tietysti. Ja sitten toisessa, olemassa. Että niin sitä on ennen hoidettu sulfalla, mutta tänä päivänä laseilla. Ja se lähtee sitten vielä samalla perjantaina seinälle ja se väriaine koottiin. Ja todettiin, että joo näin on. Ja sitten todettiin vielä, että se on niin lähellä näkökenttää, että ei voi edes laseilla. Ja me laulettiin näistä, että on jumalainen suuri, rakkautensa valta. Ja sitten meidän seurakunnassa oli sinä viikonloppuna sunnuntaina sotaveteraanipäivä. Ja kun Sahima oli siellä ja viikonloppuna perheen kanssa siellä päivätilaisuudessa, vähän niin kuin arvotti, että mennään, kun se on sotaveteraanipäivä. Mutta mentiin. No sitten tilaisuus loppui ja mentiin naurakoille. Se oli semmoinen vanha ihanteista, jos joku tuntee Sami Kotilanta, tuntee minun. Silloin olin siellä ja se sanoi, että mulla oli mustavalkoisen silmän päällä sen tilaisuus. Sitten tuli sen naulun, kun mulla oli jo takki päällä. Että Raija, eikö sä mene tuonne esille rukoutavaksi sen silmän? En mä tiedä, että onko tällä jatkosanalla semmoinen lahja, että olisi parantunut. En mäkään tiedä Saminasta, mutta mä menisin kokeilemaan. Siellä on takki pois ja naulaan ja mentiin koko perheeseen. Alttareille seurakunnan etupenkkiin ensin oli Saminaa. Sitten oli varmaan niin kuin pitkä, mutta niin kuin yhden ihmisen väliin. Metri siinä väliä. Sitten mun mies alkaa lapset sinne. No niin. Se ei laskenut edes käsiä mun päällä. Se vaan oli siinä näin ja se nosti kädet, että semmoinen ihmeellinen, ensin mä kerron totta kai tilanne. Semmoinen ihmeellinen kirkkaus laskeutui tähän hetkeen ja silmäkin, että jotain siihen mennessä tapahtuu tämän sinun kohdalla, kun sä menet seuraavan kilan tutkimuksi. Ja mun piti maanantajana mennä, ja tämä oli päivätelkossa. Mähän tartuin siihen, kun kukkua ojennutti. Jotain siihen mennessä, kun minulta on aamulla 800 seinällä. Mä tartun ja mä pidin sitä kiinni koko päivän ja kiitin ja odotin ja odotin. Kello oli 10 illalla ja meiltä tuli yksi nuori mies tämän seurakunnassa. Se oli kirkollisia ja meni sinne varmaan opistolle, kristillisen opistolle. Ja se oli meille, jolla se oli äänenmaukinen sohva ja siinä istuttiin ja oltiin juteltu ja joutui kahvit ja hoitin. Niin hän sanoi, että voitaisiko vähän rukoilla muuta, että tästä ei kohta lähteä, että mä taas menen sinne kouluun, niin sain rukoilemaan sinne kouluun. Ja joo, siinä vaan istahan me rukoiltiin, ja silloin me vielä oltiin. Koska alkoi olla niin kuin viime hetket, ja siinä alkoi rukoilemaan, ja siinä mä huolimattomasti rukoilin, että Jeesus, kiitos, että alkoi olla siellä koulussa, ja sä näet tuon rajan silmänkin ja sä voit auttaa sinne. Kun sen ne sanat sanoo, sit tapahtuu. Semmoinen niin kuin lämmin kukkula. Huomioon, että ei ole mitään erilaisia. Nuori
mies valmis. Mikä se nyt on se koti? Äsken tein tuolle lämmin kokkumaan päälle tuollaisen. Mä olin aivan hiljaa, mä etteis kiittänyt, että mä vaan häittämillä lailla. Mä tunsin, kun siellä operoitiin jotain. Ja mä olin hiljaa ja odotin. Koska mä näin ne palot vaalilla pinnalla pippurivärisenä. Ja täällä hiljavalla alueella mä näin harmaan semmoisen, ettei meillä pyyhkiä sitä koen. Mä häitin sen ne palot. Ja sitten kun se operaatio loppui silmässä, niin varmasti enemmän lämmöstä kohtaa. Mä tunsin sellaista. Mä nostin lakkoita silleen vaaleita pintoja, peipaloja. Ja siihen meni se lakko lakkoja. Mä en puhunut niille mitään, mutta vaan, että ei paloja. Menin meidän pikkukamariin, missä mummo oli juuri aurelta sairaalaan, joka se oli tyhjä. Menin sinne, valot pois, mä en halunnut panna valoja. Ja tota niin, ylistin siellä 12 metriä, kun mä muut on nukkunut. Toisesta olisi iso talo. No, sitten aamu valkeni ja totuus valkeni. Mun piti herätä ja nähdä päivän valolla, näkyykö valolla ja pannaan valot. Vaikka oli tämmöinen valo, joka oli kerran, niin aurinko zoomailla. No, ei valoja, ei näkynyt mitään valoja. Sitten korjoitin, että meillä on mennyt ovelle avaamassa syöttelyä. Mutta no, se jäi sitten pientä kokoisin. Että en mä tiedä, kyllä mä menen sinne seinällä, tuohon puolesta ei ole kohdia. En mä näe näitä valoja, mun parantui. Jeesus paransi mulle. Ja se sanoi, että joo, no joo, me ei vaan, kyllä mäkin olen kuullut näistä asioista pienenä, että kyllä kuulisi valoittaa tähän silmä, pieni lapsi, niin vaan. Ja se muisteli niitä aikoja ja se oli aivan ihmeessä. Ja sitten menin seinälle, taas alettiin sitten pääsemme laitteeseen ja tutkittiin ja paperia ja taas. Mä en puhunut mitään, enkä mä miinään vaiheessa sanonut, kun mä olen uskovainen, että mä halusin lääkärin sanoa. Ja sitten tutkittiin, että katsotaan mitään. No, näkyykö mitään, mä sitten jo uskoisin. Siellä näkyy semmoinen pieni arpiutti, jotain on ollut, mutta tällä hetkellä siellä ei ole mitään. Se on niin kuin rauhoittunut se tilanne, mutta jos sä näet palloja vielä, niin tuut sitten vaan takaisin. Mä otan, no olisikohan siitä ollut apua, kun meidän seurakunnassa eilen rukoutin mun puolesta. No oli, minä onnittelen sinua. Silloin on katsojaksi. Ja mä sanoin myös, että yleensä kun Jeesus parantaa, niin se on pysy palkkoista. Ja ei tullut valtava juttu, mä en tullut tästä silmassa, että en tässä. Todella tekee. Mutta sitä mä oon miettinyt, jos mä en mennyt, kun se evankelista on, että menen kokeilemaan. Jos mä en mennyt, mä täällä en varmaan katsotaan pois, mä en olisi uskattanut, että joku olisi saattanut. Mutta ei mulla olisi mitään tehtyä. Herra on ihmeellinen. Lauletaan joku tässä ja sitten otetaan toinen todistus. Tätä on sellainen laulu, että Oh, my God.
Toinen sellainen todistus on anteeksi antamuksesta. Ja minä pyydän Taistoa tulemaan kertomaan, minkälainen tapaus oli, kun sinun isäsi antoi anteeksi ja pyysi anteeksi. Tuletko kertomaan sen? Joo. Anteeksi antamus. Annetaan anteeksi, ystävät. Annetaan anteeksi. Siinä on voimaa. Siinä on voimaa. Muistan tapauksen. Ihan oli tuollainen pieni poika. Meillä oli muutama talo siellä Mettäkylän perällä. Ja siinä päivästä toiseen mentiin. Ja sitten tosiaan lasten välillä oli tullut pieni riita. Ja siinä oli sitten tullut vähän väittelyä. Ja sitten yksi naapurilapsista menee kotiin ja kantelee isälleen. Hän tulee meille, kun ammuttu ovesta sisälle ja kertoo, että tee mitä teidän tyttö on tehnyt heidän pojalle ja niin edespäin. Ja isäntä tuli sitten tosiaan meille pahan päälle ja kertoi, mitä on tapahtunut. Ja isä sitten tuonne karjalainen kiukkuu, ne kipakka, vähän mielekky mies. Kertoo, että no kyllä sä olet lapsellinen mies, kun sä tulet lasten asioihin puhutut puolella, että kyllähän sitä lasten kanssa sattuu kaikenlaista. Se oli sellainen metakka ja sellainen riita meidän tuossa, että siinä oli jo kuulet tuolla niin silitysrautaa meidänkin isä. Tavaili sitä hellolta ja se oli vielä kuumassa hellolta, kun se oli aina se silitysrauta siinä hellolla lämpenemässä. Että saadaan silittää housuja ja tehdä pressiä ja ynnä muuta ynnä muuta. Ja kyllä kerta kaikkiaan kuukaan, niin siinä meni pitkään tämä asia selvisi niin. Mutta kaikesta huolimatta, vaikka tämä ei meistä sillä tavalla johtunut, niin Jumala otti isän kiinni. Siitä meni sitten pitempi aika jo siinä välissä ja tosiaan niin elämä jatkui sillä tavalla, että niin ei siinä morjesteltu oikein mitään, vaikka meidän pihallakin läpi meni hevosella hakemaan vettä, milloin lähteestä ja milloin joesta. Kun kuivat talvet siellä Mettäkylän, niin vaikka se kuivattaa kaivot niin, ettei vettä ollut, niin se kuitenkin ajoi siitä meidän pihan läpi ja niin kuin normalisti. Ei heijattu, ei morjestettu. Ja isä oli vielä sen verran sairas mieskin, että isästä ei oikein ollut sillä lailla sinne pihapiiriin menemään, kun hänellä oli keuhkon ahtauma ja hän oli sairas mies, erittäin sairas mies. Ja sitten isä sai mukaan sellaisen valtavan vatsahaavan, josta niin melkein kuivaksi mies kuivaa. Hän meni sitten sanoille ihan niin kuin sitä varten, että niin jotakin tulee sieltä, mistä nyt tulee kaikki muukin ulos, niin sieltä oli tullut verta. Ja se sanko näytti, että se on niin täynnä verta, kun siinä tietysti oli kaikkia muutakin paljon. Että se niin kuin hämäsi, että se oli ihan niin kuin siellä olisi lähellä täyttä sanoillista verta. Se oli niin pelokas tilanne, että no tietenkin yritettiin saada lääkäriä niin nopeasti, on vain. Isä ei päässytkään pois sieltä siitä sangolta. Hän meni siihen astialle, kun ei enää muuta ollut tehtävissä. Niin hän meni siihen, että sitä verta tuli koko ajan ja lääkärit oli kyllä tulossa. Mutta äiti sitten, kun tämä näki, että nyt se naapurin säätö tulee sieltä, hevosella ja siellä on tynnyrit siinä ronkkelin päällä ja on vettä hakemassa siitä äidioksi pihalle, että tulisiko hän nostamaan miehen sieltä sangolta sänkyyn, kun isä ei enää päässyt voimaan ei enää yhteen. Ja sitten kohtaaminen, kun sitä mies tulee sisälle isää nostamaan sieltä sänkyyn takaisin, niin. Isä siinä löytyy tämän miehen edessä ja sanoo, että voi kuule Erikki, meillä on ollut tätä riittää.
kyllä minä ainakin annan anteeksi. Kyllä minä annan anteeksi. Ja voi hyvän aika, mikä ilo meillä lapsillakin oli, kun me nähtiin, että nyt tapahtui jotakin suurta. Ja se oli ihan Jumalan johtama tilanne, kun hän edestä tai ajattelee. Että sitten tuolta niin lääkäri tuli sitten myöhemmin siihen illalla ja antoi meille hoito-ohjeet. Eihän sinä nyt olette tekemään muuta kuin jäitä ja kylmää tänne vattalle ja sitä hoidettiin ja hoidettiin. Ja niin se vaan jäähdytty se vatta niin, että sitä verta ei sitten enää viimein tullut. Se oli niin jotenkin, kun me lapsina katettiin sitä tilannetta, niin se oli jotenkin järkyttävä. Mutta mikä autuus sekunnissa, niin jälleen nämä välit kuntoon, mitkä oli kuulee. Ja monta kertaa, kun isä katteli, kun naapuri meni hevosella seisoi siellä romppilin päällä, niin aina se jotakin pahaa näki siinä ja nimitteli. Mutta kyllä loppu siihen kulkaa ja sen jälkeen ei riitoja ollut ja välit ei hyväksi. Ja hehän ovat nyt jo edesmenneitä ihmisiä, mutta kuitenkin tämmöinen valtava, ihana muisto, mistä Raamattu opettaa meitä, että meidän tulisi antaa anteeksi ne mittavasta rikkoneelle ja niin edespäin. Mutta tämä oli sellainen ihana kokemus ja sitten se vapaus, mikä siihen tuli. Me lapset, meillä oli molemmissa taloissa, meitä oli kuusi ja heitä oli siinä kautta, niin se sinne syntyi ja kuudesti lapsi. Niin me saatiin mennä naapuriin koska vain ja leikittiin ja meillä oli kaikenlaisia harrastuksia yhdessä. Ja se vapaus, kun se tuli takaa, niin se oli niin valtavan vapauttava, että niin, me iloittiin kaikki niin kuin naapureina siitä. Se oli niin suuri tapahtuma. Kaksi miestä antaa anteeksi toisille. Annatko sinä anteeksi? Voi hyvänen aika. Toinen sanoo, joo, minä annan anteeksi. No, ajattele, kuule. Yksi sana. Ihana kokemus minun elämästä. Ja jollakin tavalla olin tuolla vapaa-kirkossa kokouksessa ja tämän miehen veli oli siellä kuulmassa. Ja aihe oli saanut anteeksi antaa. Amen. Tämäkin on parantumiskokemus. Eikö noin totta? Teillä on taas täällä todistuksia. Joo. Niin, me otetaan yksi laulu tässä ja sitten saa todistaa. Kuulkaa. Oh, yeah.
muutama vuosi Laihialat ja kuuluttiin Laihian helluntaiseurakuntaan. Siellä me tutustuin tähän Eijaan ja Kassuun. Ja Eija oli siitä erikoinen tai joku se on erikoinen, mutta kun Pyhä Henki kosketti, niin hän niin sanotusti poksaa. Ei ole vähän niin kuin joskus sitä, että mitä hän muuta ajattelee, kun hän boksahtaa, mutta eikö se ole mahtavaa, että me saadaan Jumalan kunniaksi boksahtaa? Tai olla boksahtamatta Jumalan kunniaksi. Me saadaan olla aivan erilaisia ihmisiä, ja jos ei valtakin otettaisiin pois tuo temperamentti, niin se olisi ei. Olisi näin. Tervetuloa. Me oltiin kuukausi sitten täällä, kun Martti ja Pirjo meitä vähän koukuttelivat. Kun meille kotikokousta, me ollaan niin jotenkin arkoja, ettei me lähde sieltä sitten, kun itsellä on kokous. Niin mulla on selkä tosi kipiä. Mä oon ollut joskus kolarissa, meidän auton perään on sellainen iso auto. Siinä on jotain vikaa, että mä vaan juomalaisia kurottelin silloin kuukausi sitten. Niin kauhea pistos, ja sitten mä olin yksi kevät, mä olin kaksi viikkoa vaan semmoisessa koukussa, kummallisessa asennossa, että panin kaikenlaisia salvoja itteen, niin koko makuuhuone haisi. Mä tulin ihan kassuille kieltä, että ei saa panna mitään haisevia. Mutta mun oli pakko laittaa, ei ne auttaa, sitten mun piti lähteä sinne diksauttajalle, että sen jälkeen meidän seurakunnassa oli joku tämä vieras mies, ei se voinut tietää mitään, niin sanoi, että täällä on joku, jolla on vasemmalla puolella kova kipu. Tänne vaan eteen, ja mä menin, ja se jäi siihen paikkaan. Tosiaan se on joku vika, niin nyt se oli taas kuukausi sitten. Mä tulin tänne sitten, menin tuon etupenkkiin, niin Martti ja Kaitsu rukoili. Ja heti mä tunsin, ei mitään kipua. Sitten mä pyysin vielä, että voi rukoilkaa, niin kun mä oon aloittanut pyhäkoulun, mä oon nähnyt 20 vuotta ollut pitämättä, kun lääkärimies seurakunnassa sanoi, että mä oon niin väsy. Kun mä tein lasten kanssa töitä, niin lähdin pyhäkoulun ja kerroin, että nyt. Mutta kun Jumala puhui niistä lapsista, niin mun piti murtua ja taipua. Ja nyt mä oon pitänyt pyhäkoulua ja mä oon siunattuna. Mä koen, että mä kuulun nyt sinne, mun pyhäkoulun täti, vaikka ne kattoo mun yks keino, kun sanot, sä oot jo umma. Mutta niin, mä oon pyhäkoulun umma. Mut se jäi siihen, ei se sitten yhtään mitään kommentoitu sen. Mut se oli ihanaa, kun sä oot terve, nyt oot saanut tehdä kaikkia töitä, ettei oo selkä hipiä. Ja sitten mä oon silmässä niin hirveesti toi laulu, kun te laulat, että on Jumalan suuri. Pari vuotta sitten mun tyttö, nuori lapsi, meillä on 4 lasta, Tiina sairastui oikein aggressiiviseen syöpään. Se aina sanoi sitten, kun se lähti hoitoihin, niin kun se pienenä tyttö aina kuunteli Renja laulaa ja sitten se meni itse omaan huoneeseen siellä paukasi. Niin sitten se mainita, että kun hän lähti hoitoihin sitten Turkuun, niin, ja Turussa asutti silloin, niin, ja onneksi asui siellä, sai hyvää hoitoa. Että hän aina kuunteli sen laulun. On Jumalani suuri. Koronan peista tuli koko ajan. Ja mä Renelle sen sanon, Renelle kerran isosti tässä laulamassa, niin oikein rohkaisuksi. Joo, nyt Tiina on terve ja me saadaan kiittää Jumalaa. Täällä iso, tai täällä Riisparossa me käytiin silloin, kun se syöpä oli vielä, ettei tietty paranneeko niin. Kaksi rukousliina siunattiin tähän tuolla tien toisen puolella sitten tuolla se, lähetin ja me sanottiin, että pidä niitä. Pidän niitä sen syövän päällä. Ja nyt on kaikki hyvin. Tosi hyvin. Joo, mä oon tullut tuolta uskoon vuonna 80. Mä olin kauan herätyksessä. Jo 76, kun mä sain mun ensimmäisen lapsen, niin olin niin onnellinen siitä. Mä joku seurakunnassa tuli semmoinen, että olette saaneet Jumalan lahja. Ja mä olin mummalle, kun mä sanoin, voi katso nyt. Älä nyt, kyllä se ohi menee, kun mä itkin. Että jos joku olisi osannut johdattaa,
uskon tielle, niin mä olisin varmaan silloin tullut. Ja sitten Tassun kanssa me ollaan tavattu 69 ja 70, miten kihlo ja 71 naimisiin. Ja mä oon rukoillut 9-vuotella tyttönä, kun meillä oli kohtana isä ryyppäs aivan. Oli hyvä isä, mutta sitten kun ryyppäs, niin rajusti. Oli kaikkia riitoja ja huutoja, niin silloin mä rukoin, rakas Jumala, jos mä joskus on naimisissa, anna mulle sellainen mies, joka ei ole viinaa eikä polta tupakkaa. En mä muuta osannut pyytää, semmoisen mä sain sitten. Se oli tunne, ja se heti sanoi mulle silloin, että se tykkää musta niin paljon, että se haluaa mennä mukaan naimisiin. Kotona huuret, että tuollainen kakara, ei mistään rakkaudesta tiedä, mutta suomalainen sisu me päätimme, että eihän näytä. Joo, ja kyllä Jumala siinä on tämän Kassulle vapaa kirkkolainen mummo. Ja mä muistan, kun me oltiin kihloisin menty ja mentiin sitten Kassun kotia. Ja sitten se mummo tiesi, että me ollaan kihloisin. Se nosti käteensä pystyyn ja ylisti ja kiitti ja jotain kielillä puhui. Ja mä rupesin itkeä, se on niin ihanaa. Niin sitten ne muut, sun äitis, Kassun äiti, että on hiljaa nyt, jotta tuo tyttö pelistyy, että lopetan nyt jo. Mutta se oli niin ihana, että se jäi tänne. No, sitten Kassu pelasi jalkapalloa vakuuluna, joka oli matseja. Mä olin yksin sitten lasten kanssa. Ja mä kaipasin ja kaipasin. Mä kiersin kirkkoa monta kertaa lastenpalloa, uskalla, kun mä menen sisälle. Ja sitten mun siskolle mä sanoin, että mä niin kaipaisin sitä uskoa. Mä että joo, käy vaan kerran joskus kirkossa. Ei kun enemmän. Ei sekään osannut olla auttaa eteenpäin. No sitten sattui niin, että Kassun sisko ja sen mies, varmaan moni kuten asumaan Hilleri ja Mauno, nehän tuli uskoon. Ja minä, tai mä oon aina uskonut Jumalaa, aina rukoillut pienen, mutta mä en tiedä oikein Jeesuksesta mitään. Kyllä mä tiedän, että Jeesuskin on. Ja kun Hilleri ja Mauno tuli uskoon, niin nehän päräytti meille. Ja sitten alkaisi. Hilleri oli hiljaa, mutta Mauri puhui koko ajan. Ja sitten ne pyysi meitä sinne Isonpyrön helluntaiseurakuntaan. No, mä halusin heti mennä. No, Halkolla Heikki ja siellä puhui. Ja mä jaaha, ne on kertonut nyt musta Heikille. Joo, että sinäkin hyvä ihminen luulet, että mitä se Heikki sanoi. Joo, kyllä on kenkkuja, kun nyt puhuin. Mutta ne laulut oli ihan, mä itkin siellä ja sitten tuli se alttari hetki, niin kun mä ajattelin, että nyt on mokkumon mokan, kun mä näin kovaa itken täällä. Sitten kun se alttari kutsui, mä niin kuin Kassulle sanoin, että hei, mennäänkö tuonne? Kassulle, hyvin vaan siellä. Ei. Mä sanoin, ei sitten. Kun mä ajattelin, että Hilja ja Mauri tuli yhtä aikaa uskoa, että mekin sitten, niin kuin mä näin ajattelin. No ei, me mekin sieltä lähdettiin pois. Ja mutta mulla jäi kuitenkin sellainen kaipaus. Sitten meidän lähellä oli hengellisen kokouksen. Mä lähdin pyörällä Veivohammaan. Mä en pystynyt kääntymään sinne. Mä kiersin sitä rinkkiä. Ei vielä ollut valmis. Mutta sitten mä antoin, joo, se oli sellaista, että mä tekin mielessä, että tässä on äitiä pyysin. Sanoin, että ei hänellä ole sukkia. Mä en kukaan niin ilkeä, että mä ostin sille sukka housuja ja sukkia, että on sukkia, että voi tulla kokoukseen. Mutta Rassu näki mun kaipauksen. Se mulle kysyi, että haluatko sä, että mä vien sut mun kokoukseen. Sitten joo. Ja sitten sä veit mun. Se oli se pakun jälkeen jo kevät. Kaikki se mullan tuoksu ja kaikki se ihanus, mä vieläkin tunnen sen. Isonpyrön helluntain seurakunnassa tapahtui ja mä silloin menin sen alttarille, kun mä vaan sanoin, että mä haluan tulla uskoon, kun mulla kysyttiin ja mä haluan, että mun mieskin tulee uskoon. Kassu teki omat taistelunsa, veijän oma kokouksiin ja sitten mankka oli aivan kuuma, kun se oli kuunnellut ei ilman taistelua, joo. Mä näin ruisun kuljettu.
tulla tänne, että se lähti jalkapallopeliin. Ja niin, sillä on se taistelu. Tuli sitten uskoon puoli vuotta mun uskoon jälkeen. Minä täytin pyhällä hengellä heti melkein uskoon jälkeen. Se oli ihanaa. Ja on vielä eilen illalla boksarin kanssa tuolla Valja Helmutan seurakunnassa taas kerran, että peljästyy varmaan meidän pastoriin, joku niin hyllittyä, mikä tuon on, mutta ei sille mitään voi. Hetken aikaa tulee sellainen tunne, että mitä tässä nyt on kamalaa, kun olen täydellinen. Joo, me kuulutaan sen lajia, me ennutaan seurakunta, meillä on siellä sellainen 100 hengen joukko, ja nyt alkaa kuvaro, meitä rupeaa yksi numari Anna-Leena vetämään, ja Jumala on pelastanut sinne erilaisen, ei mitään täydellisten piiriä, vaan monella lailla puutteellisia, mutta kuitenkin armahdettu ja syntisen parannut. Hänen kämmenellä hän muokkaa meitä luonteita ja särmiä, hioja. Siellä me saadaan toinen toistamme rakastaa ja yhdessä tehdä työtä. Ja mitä me muuta? Mä luen tätä täältä tuolta, mitä mä katsoin. Täällä on ihan nämä todistukset ja nämä kaikki, mitä anteeksi antamuksesta ja kaikista. Mulla on tässä paljon. Isä vaikka oli sellainen ryyppymies silloin, mutta lopetti sitten, kun tuli tämä, meni munuaiset, oli dialyysikoira siinä. Saatiin rukoilla, isä tuli uskoon. Halusi vielä, että helluntaa seurakunnan pastori saa tulla hautajaisiin. Ja äiti tuli uskoon, vaikka oli niin vastaan, että hän on kirkko uskovaan. Mutta tuli vaan lopuksi. Ja Kalerun äiti, Kassun äiti tuli uskoon. Ja kyllä meillä on paljon kiitosaiheita. Meillä on jokainen lapsi on tehnyt uskon ratkaisu. Ja nyt eivät sillä lailla ole aktiivisia seurakunnassa, mutta kun on kerran Jeesuksen käteen antanut, niin hän pitää kyllä kiitoa. Niin täällä lukee näin, että pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita, sydämellisyyteen, armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden sija. Ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsuneet yhdessä ruumiissa. Olkaa kiitolliset. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toisianne. Kaikessa viisaudessa psalmeilla, kiitosvirsillä, hengellisillä laululla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissäni ja kaiken, minkä teette sanalla ja työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isän Jumalaa hänen kauttaansa. Ja kaikki kiitos parantumisesta ja kaikesta tulee tosiaan Jumalalle. Ja täällä me saadaan työtä tehdä. Mä oon kerran saanut tämmöisen kortin, missä mä luulen tämän itselleen teille. Kun meillä on vaan täällä maan päällä nämä kädet ja jalat ja sydän ja syli Jeesukselta, meidän pitää sitä Jeesuksen rakkautta heijastaa. Täällä lukee, että mene sinä, hän ei tule, mutta mene sinä. Mene likaiselle kujalle, saastaiseen kapakkaan, ilottomaan kotiin, mene sairaalaan, vankilaan, mene kaikkien kurimpaan paikkaan, sillä hän odottaa sinua. Hän on ehkä tyly ja vihainen, kiusattu ja väsynyt. Eikä hän tunne sinua, eikä ymmärrä, miksi tulit. Ja kuitenkin hän on sinua odottanut. Hän odottaa vapauttajaa, valon tuojaa, Kristuksen seuraajaa. Tietämättä hän odottaa juuri sinua, sinun kauttasi löytääkseen hänet, joka on sanonut. En minäkään sinua tuomitse, mene. Älkää tässä edes enää syntiä teille. Viedään evankeliumme eteenpäin ja rakastetaan toinen toistaan ja annetaan anteeksi. Silloin ollaan
Kristuksen tietä. Henkilökohtaiset todistukset, ne on kaikki erilaisia persoonia. Onko se tylsää, jos kaikki olisi niin kuin minä? Otettaisiko pari lausua ja sitten ei ja seuraavaksi sitten todistukset. Äiti, anteeksi. Menihän se vielä. Thank you.
päivä. Vastaan sitä, että mä menin aina etupenkkiin istumaan kokoukseen.
niin mä niin kuin keskustelin niin kuin sisäisesti niin kuin pahan kanssa, että ihan varmasti menin sinne kokouksiin, että katsokulaa, niin menin sinne ja menin istumaan ja niin mä tein. Mutta mä selvisin siitä, mutta en olisi selvinnyt ja kestänyt kaikkia ilman Jumalaa, että kuinka Jumala, kuinka suuri meillä on kuitenkin Jumala. Että vaikka meillä on minkälaisia taisteluja elämässä, niin rahaa turvallakaan kuitenkin Jumalaa. Ja mä ajattelin tuossa, kun ystävät laulaa, niin mä ajattelin, että minkälainen ihana sekakuoro taivaassa meistä tulee. Siellä on monenlaista värikästä persoonaa ja jokaisella oma tarinansa. Että taistellaan vaan ystävät loppuun asti ja vielä saadaan vielä voittokuun. Aamen. Ihan hienoa. Leila varmaan nyt sitten ryhminen vielä loppuun saatte ihan tuolta rukouspalveluksi. Jatketaan täällä. Mitäs jos kaikki lauletaan vuosien mittaan meidän sisimpäämme ja tuonne takaraivoon on iskitty. Ja ei tarvitse edes lukea mistään. Kiitos Jeesukselle. Tämä tilaisuus on otsikoitu sellaisella kuin Jumalan kohtaamisen ilta. Minä olen sellainen lenkkeilijä, että minä käyn aina lenkillä. Ja siellä on minun rukouskokoukseni monta kertaa ja ajatukseni. Ja siellä minä valmistelen, jos minulla on puheenvuoroja tai sillä tavalla, niin se on niin mahtavaa ja hyvää siellä, kun ei kukaan ole häiritsemässä. Ja mä rupesin ajattelemaan oikein tuota sanaa, Jumalan kohtaamisen ilta. Siis Jumalan kohtaamisen. Ei olekaan pieni asia. Kun me kohtaamme Jumalan, niin me emme mene sinne, että tässä nyt on kuule joku iso, valtava ihminen. Ei, vaan meidän täytyy tämän luojan edessä tuntea pienuutemme. Mutta ajatelkaa, kuinka Jumala oli niin
rakastava meitä kohtaan, että hän lähetti Jeesuksen, että saataisiin yhteys. Koska me emme voi suoraan mennä Jumalaan, vaikka me sanotaan, että Jumalan kohtaamisen meidän pitää mennä Jeesuksen kautta. Ja sitten mulla rupesi kelaamaan tämä, että minkälaisia kohtaamisia ja mitä tapahtuu, kun Jumala kun kohtaa Herran. Mulla tuli mieleen Raamatusta niitä eri ihmisiä. Ensimmäiseksi tuli Maria Magdalena, josta Jeesus anoi 7 riivaaja kohdassa. Mitä tapahtui? Maria Magdalena sai kokea, että hän oli muuttunut ihminen, kun Jeesus hänen kohtasi. Pietari, tuo kalastaja, hänen veljensä Andreas tuli kertomaan, tiedätkö Pietari, me ollaan löydetty Messia. Halleluja. Ja niin Pietari sai eräänä päivänä kuulla sanat, tule ja seuraa minua. Ja Pietari oli värikäs persoona. Mä olen pannut merkille yhden asian, monet ihailee aina Paavalia. Että onhan ollut Paavali kuule sellainen, joka on viisas ja kirjoittanut valtavasti kirjeitä Uuden testamentin puolella. Mutta mun täytyy sanoa, että Pietari on mun ihanteeni. Ja mä haluan Pietarin tavalla, kun me mennään taivaaseen. Missä se Pietari oikein on? Mä haluan nähdä, että mä olisi saapunut niin suureksi avuksi mulle. Mä ajattelin, että Pietari, joka oli, se ei montakaan kertaa, se oli innokas. Mutta se päästeli suustaan mitä vaan ja sitten vasta rupesi ajattelemaan. Mutta jollakin tavalla se oli niin ihanaa huomata, että aina kun Jeesus meni jonnekin, niin mitä ollakaan Pietari, se oli mukana. Pietari, Jaakko ja Johannes. No kolme miestä oli aina mukana. Oli mistä vaan, ilmestysvuorilla ja missä, kun oli joka kirkastusvuorilla ja sillä tavalla. Mitä tapahtui Jairuksen tyttärelle? Ajatelkaa, tuo 12-vuotias kuoli. Oliko se ongelma Jeesuksen? Ei ollut. Niin Jairuksen tytär luotiin uudesti elämään. Mä oon nyt ottanut monia tällaisia. Sitten mä ajattelin sitä syntistä naista. Hänen elämänsä oli tuomoa. Mutta mitä tapahtui, kun hän kohtasi elämän Jumalan? Hän kohtasi Jeesuksen. Niin tapahtui se, että hän tuli uudeksi luomukseksi. Sitten oli sellainen henkilö, kun tämä nainen lesken poika, joka oli kuollut. Ja äiti siinä oli jo leski ja nyt meni poika. Siellä murheellisena kulkee siellä perässä, kun viedään tätä vainajaa. Mutta mitä tapahtui? Elämän kulkue kohtasi. Jeesus tuli ja herätti tämän pojan kuolleista. Eräs henkilö Raamatusta, joka oli Jeesuksen aikana, oli Pilatus. Pilatus kysyi tällä tavalla, että mitä minun on tehtävä Jeesukselle? Hän kysyi vääriltä ihmisiltä. Ristiinnaulitse hänet. Pilatus kuitenkin huomasi, että jotakin pyhää on tuossa mielessä. Että mitä pahaa hän on sitten tehnyt, kysyi Pilatus. Mutta ne vaan huusi ristiinnaulitse. Mutta Pilatus teki väärän valinnan. Hän luuli,
että kun hän ihmisten edessä pesee kätensä, että hän selviää siinä. Joku saarnamies aika voimakkaasti toi esille, että tänäkin päivänä Pilatus siellä pesee käsiään uudestaan ja uudestaan, mutta ei tule vastausta. Sen takia on erittäin tärkeää, miten me suhtaudumme Jeesukseen. Petestan lammikolla oleva mies, 38 vuotta hän oli saarnassa. Kun Jeesus tuli sinne, mitä tapahtui? Hänen kohtalonsa muuttui. Ja se on minua jollakin tavalla sisimpääni kiehtonut tuon Petestan lammikolla. Ja sitten mä teinkin siitä laulun, luona Petestan, makaa jälleen jo sairaita, jotka odottaa. Petestan lammikolla oli sellainen mies, joka sanoi, että minulla ei ole ketään. Ei ketään, kukaan ei välitä minusta. Mutta Jeesus tuli hänen luoksensa ja nosti hänet ylös ja hän tuli autetuksi. Raamattu sanoo, varas on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Mutta minä olen, sanoi Jeesus, olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Jeesus sanoi, rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille, en minä anna teille niin kuin maailma antaa. Johannes Kastaja, tiedätkö minkälaisen sanan Jeesus sanoi Johannes Kastajasta? Hän oli palava ja loistava. Palaatko sinä Jeesukselle? Oletko sinä vain sellainen lamppu, hieno lamppu, mutta siinä ei ole valoa? Tulee päivä päivien joukossa, kun Jeesus palaa takaisin. Hän katsoo sieltä ylhäältä päin. Ja hän ei ota sitä lamppua, mikä on pimeä. Ainoastaan ne lamput, jotka ovat sytytetty palamaan ja jossa on öljyä. Onko sinulla öljyä sinun elämässäsi? Eihän se tule yllätyksenä sinulle. Minä tiedän, että sinä täällä, joka olet, sinä kaipaat sitä, että sinut sytytettäisiin. Meidän pitää olla palamassa. Ja tulee se hetki, me olemme sellaisessa ajassa nyt, josta Jeesus sanoo, niin kuin oli Nooan päivänä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Kaikkea tapahtuu niin kuin normaalisti. Kaikki pyörii, mutta yksi aamu avautuu. Täällä on lähtenyt joukko. Ne on niitä uskovaisia. Ne on niitä uskovaisia, jotka on lähteneet. Sen takia, koska me olemme aivan kuin Jeesuksen tulon kynnyksellä, nyt jos koska lamput palaviksi, Jumala haluaa, että me jokainen olisimme valmiita. Raamattu sanoo, ei poikakaan tiedä, milloin pitää lähteä hakemaan, mutta mä uskon, että isä siellä, hänen sydämensä on kipeä, kun hän katselee tänne maapallolle. Näkee ne lapset, jotka itkevät noissa kodeissa, kun yritetään puhua, että ei tiedetä, onko tyttö vai poika. Ja kaikki on sekaisin. Isän sydän meinaa revetä. Hän odottaa ja odottaa, hän on pitkämielinen. Hän odottaa, että niin moni kuin mahdollista tulisi sisälle Jumalan valtakuntaan. Ja tiedätkö, tulee se hetki, että isä ei enää kestä. Kun hän näkee sen pahan ja nousee kaikki se itku ja tuska ja ahdistus täältä, mitä synti on tuonut ihmisten elämään. Me elämme ja asumme
kaupungissa lopua. Viime tapahtumat on ollut ikäviä tapahtumia. Ei muuta kuin nuo viisaat puhuu, että lapset ja nuoret voivat huonosti. Se ei riitä, että me vain toteamme sen. Heille tarvitsee saada apua. Ja Raamattu on se, mikä antaa oikeat osoitteet. Ne luulivat nuo viisaat, että kun otetaan kaikki uskonto ja kaikki tuolta koulusta ja yritetään laittaa sellaiseen vapaa kasvatukseen lapset, että sillä sitten mennään eteenpäin. Mutta nyt on tulos tässä. Ikävä oli tämäkin tapahtuma, mikä meillä oli lapuolla. Nuori tyttö ei enää kaksanut. Otti hengen itseltään. Eikö tämä laita meitä sellaiselle paikalle? Jotakin pitää tehdä. Meidän täytyy viedä tätä sanomaa, joka on rakkauden sanoma. Jeesus haluaa nostaa. Saatana haluaa lyödä alas. Sen takia meidän tulee olla palaavia, loistavia ampuja, minkä tähden, että ne näkevät meidät. Ei ne muuten näe. Se tulee esille, se joka palvelee Herraa. Raamattu sanoo, pyhä pyhittyy ja saastainen saastuu. Johannes Kastaja oli aikansa ihmeellinen saarnamies. Hän oli siellä erämaassa, mutta hän oli niin palava ja loistava lamppu, että ei tarvinnut mitään ilmoituksia tehdä, eikä huutaa, että nyt täällä on tällainen tilaisuus. Ei, vaan sinne ihmiset ryntäsivät sinne, kaiken karvaiset. Sanoma oli kova. Ja niinhän hän sitten menetti päänsä, kyllä tämä Jumalan mies. Mutta hän on siellä talossa. Tänä päivänä, missä on ne saarnamiehet ja evankelistat ja kaikki muutkin uskovaiset, jotka uskaltavat sanoa tänä päivänä synnin synniksi? Johannes Kastaja sanoi, vaikka oli Herodeksen edessä, sinun ei ole lupa pitää veresi vaimoa. Meidän täytyy tarttua noihin inhottaviin asioihin, että tässä tulee loppu. Ja silloin me saamme nähdä, että kun herätyksen ihanat tuulet alkaa puhaltaa, se on ihanaa. Minua on aina siunannut, kun muistelen sitä, mitä on ollut meidän perheen elämässä. Siis meidän suvun elämässä, kun minun isoisäni ja minun isäni samassa tilaisuudessa antoivat elämänsä Jeesukselle. Isä monta kertaa sanoo tällä tavalla, että siellä alasen pirtin lattialla, siellä aukesi minulle taivas. Ja tiedättekö, tämä on puhuttu antiiksi antamuksesta. Isoisä, vaari ja minun isäni, heillä oli erilaiset poliittiset näkemykset ja olivat vähän niin kuin vihoissaankin melkein toisiinsa. Mutta mitä Herra Jeesus tekee? Ne eivät tienneet toisistaan tietämättä, he olivat molemmat polvillaan siellä. Alasen pirtin lattialla, kun oli saanut kotikokous. Ja kun he nousevat sieltä, niin huomaavat, että hyvänen aika, molemmat he olivat antaneet elämänsä Jeesukselle. Ja siellä halattiin, siellä tehtiin täyttä totta. Ja sen siunauksena, tämä siunaus on sellainen merkillinen asia, että se menee eteenpäin. Se on tullut meidänkin perheeseen. Ja tuli minunkin elämään. Ruotsissa minä sain antaa elämäni Jeesukselle. Olin sellainen teinityttö, vilkas kuin mikä. Ja isä ja äiti rukouksessa olivat meidän lasten puolesta. Että Eila onnistui,
tänä päivänä muuten tämä polvistuminen, siitäkin pitäisi pitää oikein yksi raamatutunti. Me huudamme herätystä, mutta me emme pääse polvillemme. Minä olen ollut niin murheissani, ihan meidän omassakin seurakunnassa, kun siellä ehtoolliskokouksessa on. Minä olen yrittänyt vähän niin kuin tehdä sellaista, että jotta nyt polvilleen, mutta ei siellä, ei meidän jaksaa. Kun siitäkin saataisiin tehtyä parannusta, niin eiköhän täällä olisi erilaiset maisemat kristillisellä kentällä täällä Suomessa. No, sitten minä polvistuin siinä ja sellainen uskovainen täti tuli ja rukoili mun puolesta. Julisti synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä ja minä sain tulla uskoon. Minä uudesti synnyin ylhäällä. Ja tiedätkö sä, mistä mä tiedän sen? Monta kertaa olen kuullut, jotka todistavat, että miten kun on tullut uskoon, että kuinka aivan luontokin on voimakkaammissa väreissä. Mulle tapahtui just samalla tavalla. Mitenkäs on niin valtava vihreitä nuo puut ja kaikki on niin valtavan ihana. Joo, että täytyy sanoa, minä olen uudesti syntynyt, minä olen uusi luomus ja minä odotan Jeesusta. Ja pian se tapahtuu, ootko sinä valmis? Odotatko sinä? Odotatko sinä Jeesusta? Jos sinulla ei ole tätä odotusta, niin jossakin on vika. Kaikille, jotka ottivat Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Halleluja. Kaikille on sama mahdollisuus. Ei, kukaan ei tarvitse sanoa, että minulla ei ole niin valtavasti voimia ja minä en ole niin onnistunut, että minä voisin lähteä seuraamaan Jeesuksen. Kaikki! Mä oon yrittänyt tuoda täältä monenlaiset ihmiset, Maria Magdalena, riimatut, sokeat, syntiset naiset ja jopa kuolleet. Ajatelkaa, Jeesus lähetti opetuslapset herättämään kuolleet. Missäs ne saarnamiehet on, jotka herättää kuolleet? Niitäkin tapahtui, halleluja. Mutta mä uskon, että tänä iltana me saamme olla Jumalan sateen alla, mutta käytetään ne oikein. Ei vain, että me iloitsemme siitä, vaan mennään eteenpäin ja viedään sanoma sinne, mistä sitä tarvitaan. Aamen Jeesuksen nimessä. Nyt minä pyydän tätä minun rakasta siskoani, tätä Valamaa. Me ollaan Valaman kanssa siinä. Sua kuunnellaan ohjelmassa aina vähän niin kuin tuota sanailaan toisillemme, mutta me aina annetaan anteeksi. Hyvä. Mutta minä iloitsen siitä, mikä tuli on sinun sisimmäistä. Joskus olen huomannut, että Valma sanoi, että on vähän väsynyt olomaan. Paine menee joka puolelle, mutta jokin laittaa. Kun on laitettu palaamaan, niin ne haluaa loistaa. Ja sinulla on varmaan jotakin sanomistakin tähän vielä, jos haluat. Niin. No joo, minulla on oikeastaan tullut sydämen päälle alussa heti, kun tuohon istuin. Tämä raamattu jäi ensin, että Jumala on uskollinen. Ja hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja sitten sieltä Johanneksen kirjeestä, me tiedämme tulevamme hänen kaltaiseksi, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän. Amen. Me tiedämme tulevamme, minkälaiseksi me tulemme. Me tulemme Jeesuksen kaltaiseksi tuona päivänä, kun meidät täältä temmataan. Me saadaan uusi ylösnousemus ruumis, jossa ei ole syntiä, ei ole synnin himoja ja mitään. Me saadaan samanlainen ruumis kuin Jeesuksella. Me tulemme samanlaiseksi. Joo. Ja sitten se, että kun hän tulee, me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. No minkälainen Jeesus on, kun hän tulee? Siellä ilmestyskirjan ensimmäisessä luvussa kuvataan hyvin, minkälainen Jeesus on, kun hän tulee.
Hän tulee Jumalan pojan näköisenä, aivan saman näköisenä kuin mitä hän ilmestyi opetuslapsille, kun hän taivaaseen nousi. Mutta sitten hän tulee kuninkaana, messiaana, ei enää pienenä seinän lapsena. Hän tulee kuninkaana, hänen silmänsä on kuin tulen liekin, hänen äänensä on kuin vetten paukina. Ja tällaista Jumalaa me saamme sinä päivänä nähdä, kun me täältä näisimme yksi. Minä sanon jokaiselle, myös itselleni ja teille, taistellaan loppuun asti. Ei jätetä matkaa kesken, vaikka olisi kuinka vaikeuksia. Jumala vie vaikeudesta toiseen. Ja vaikeuksien kautta meidän uskomme kasvaa enemmän kuin halleluja kukkuloilla. Me kasvamme silloin, kun tulee syvää juurta, silloin kun meillä on monta kertaa vaikeaa. Niin on ollut munkin elämässä, mutta Jumala on tähän mennessä pitänyt pystyssä. Ja minä kiitän yksin Jumalaa tänä päivänä siitä. Ja kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, me saamme olla tässä avoimen taivaan alla, Herra. Nyt on Jumalan kohtaamisen ilta, ja me haluamme, Herra, kohtata sinut tänä iltana, Messiaana ja vapahtajana, ylösnouseena Jeesuksena. Kiitos, että sinä käyt siunaamaan tämän loppuhenken, Herran nimessäsi ja nimessäsi. Oh, ne olivat siinä olla sattakana suuna, mahissakana huonika, apalaitsakana antaa, apalatsikapuonika. Imenyt tänä iltana sisäsi kaiken, joka on kostuttanut sinun sisältäsi. Mutta ei Herra ole sinua suinkaan hyljännyt. Sinulla on oma vaihe, jota sinun tulee käydä. Ja sinä tulet entistä ehompana, entistä kirkkaampana sieltä pois. Ja sinä tulet tämän siunauksen välikappaleena. Siksi kiitä tänä iltana Herraa. Kiistä niistä vaikeuksista, mitä sinulla on ollut. Jumala pitää huolen. Jumala pitää sinusta huolen, ei hiuskarvakaan sinun päästäsi putoa ilman Herran tietämättä. Jeesus, kiitos, että me saamme olla sinun läsnä olossasi tänä iltana. Siunaa tämä seurakunta, siunaa vanhemmisto, siunaa Kari. Anna uutta voimaa, anna uutta virvoitusta, anna kaikkia sitä, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Jeesuksen nimessä. Halleluja, halleluja. Ja varmasti me ollaan tällaisia, kun me ollaan molemmat alajärviläisiä. Joo. Alma on varmaan, te tiedätte, se on sellainen sieluhoitaja. Tänne voi tulla. Ja porukat, tulkaa tänne näin, ja me lauletaan tässä näin, ja sitten kun sinä